Lumon areenalla taisto on tauonnut. HPK vei täältä pisteet lukemiin 2-4. Aloitetaan HPK:n päävalmentajan Maso Lehtosen kanssa. Ensimmäiseksi onnittelut voitosta ja summaus omin silmin siitä, että miltä peli tänään näytti. Kiitos. Kyllä me ihan hyvällä jalalla tultiin tähän peliin ja hyvällä ajatuksella. Vähän meillä trappi vuosi siinä alussa ja kokoon viime lähdet. Ei saatu ihan kiekkoja syvin ja pääsi yllättävän korkealta näitä tekemään. Ja meillä ei ihan ollut tänään, niin kuin, siinä ei ollut ihan se tiiviys kohdalla ja KK sai aika hyvin tuotua kiekkoa meidän alueelle. Ja selvittiin onneksi vain kahdella takaiskulla siinä ekassa erässä. Ja tokassa erässä sitten vähän päästiin pelaamaan enemmän ja pystyttiin pikkusen tiivistämään sitä meidän pakettia. Vähän tekee huolellisemmin asioita ja se oli meiltä hyvä erä. Ja kolmannessa sitten haluttiin olla aktiivisia ja eka 5 minuuttia oltiin kyllä sitten aivan hihnassa tuossa noin, että ei ihan sitä osattu sitä käsitellä sitä johtoasemaa, kun entä hirveästi oot sä tullut, niin no nyt tuli taas ja onneksi selvittiin siitä kuivin jaloin, Rajaniemi piti hyvin siinä vaiheessa pystyssä ja sit kuitenkin ehkä siinä sanotaan 2-3 metriä maalista me oltiin aika jämäkkiä, me oltiin aika sitkeitä siinä ja me puolustettiin aika sydämellä siinä, vaikka ei sitä näin ihan hirveän kaunista ollut, että en mä ihan tyytyväinen tuohon meidän peliin ole, mutta tyytyväinen siihen ilmeeseen, mikä meillä oli ja siihen taisteluun. Ja tuossa nyt viime lauantaina huutelin kaikissa mahdollisissa medioissa meidän kärkipelaajien perään, niin nyt niitä rupeaa heräilemään tuossa ja rupeaa tekemään tulosta, kun on paikka tehdä tulosta, niin totta kai se helpottaa, että nyt on kyllä hatunnosto pitää antaa sinne suuntaan, että äijät on kyllä ruvennut pistää jauhoja suuhun valmennuksella. Teillä huomenna kotipeli Saipaa vastaan. Mitkä on ne kehityskohdat, mitä tästä pelistä huomiselle mukaan? No kyllä me halutaan pystyä pelaamaan kiekolla enemmän, että ei voi mennä tommoseksi niin kuin holtittomaksi roiskimiseksi vähän. Että me pitää pystyä olemaan laadukkaampia kiekollaista saamaan sitä vähän enemmän virtauksia. Kiitos ja onnittelut HPK:lle. Kiitos. Jatketaan KK:n päävalmentaja Olli Salon kanssa. Kahden oranssimustan kamppailu päättyi tänään HPK:n voittoon. Kommentit ottelusta. Joo, onnittelut HPK:lle voitosta. Että HPK oli tänään kyllä tyly ylivoimalla, että erittäin tehokas, että kolme ekaa ylivoimaa, niin käytti ne kaikki. Ja me niin kuin tultiin mun mielestä kanssa, niin kuin eka erä oli meiltä vahvaa ja myös toka erä, että kyllä me kiekolla pelattiin ihan hyvin ja pystyttiin myös luomaan niin kuin ihan riittävä määrä niin kuin itse niitä maalintekopaikkoja. Ja vastustaja Veska pelasi hyvin ja meille sitten niin kuin se, että mutta pelissä tulee noin hetket, että kun me johdettiin itse 2-1 ja kumminkin sitten niin kuin paljon saatiin myös niin kuin tänään hyökkäysalueella, niin kuin pysyttiin pelaamaan hyökkäysalueella ja sitten me oltiin vähän väsyneenä siinä, tai siellä oli pitkä hyökkäys ollut jo, että mitä valintoja sä teet siinä kohtaa. Ja meillä se valinta oli, että me yritettiin vielä vähän jotain kuningassyöttöä siihen maaliin, että jos ei edes oikeastaan ollut ketään ja siitä bumerangina kääntö. Noin pienet asiat, niin kun ne ratkoo tietyllä lailla näitä pelejä, että on niitä aina näitä käännekohtia, että kun sä voitat tai häviät otteluita. Ja se oli tänään aika iso, että siitä tuli sitten pitkä pappi meille ja lopputulemana niin kun jäähy. Ja sen jälkeen taas sitten HPK käytti pääsi 2-2 ja sitten Nenonen oli tänään kuuma. Siellä oli kuuma lapa ja että kyllä niin kun ketuttaa aika paljon niin kun syö, että esitys kumminkin niin kuin monessa kuvassa hyvää, mutta tämä on maalintekopeli yksinkertaisesti ja Kerho käytti tänään tylysti paikkansa ja me ei pystytty niitä käyttämään. Niin sitä kautta 3 pistettä matkaa tänään Hämeenlinnaan. KK matkaa huomenna Ilveksen vieraaksi. Mitä tästä otetaan oppia huomiselle? No on toi peli on liikahtanut eteenpäin ja se pitää vaalia, mutta nimenomaan silti, että semmoinen niin kuin tylyys pitää pelaamisessa löytyä ja tunnistaa vähän niitä hetkiä ja ei pidä antaa niin kuin vastustajalle niin kuin niitä hetkiä, että sä niin kun sen oman hyvän pelaamisen, kun sä oot ollut kiekossa, pelaat kiekolla ja näin, että sä niin kun niistä tietyllä lailla luovutat ja annat vastustajalle vastahyökkäyksiä ja sit äkkiä ne momentumit kääntyy, että oikeassa hetkissä pitää pystyä niin kun tunnistamaan se, että milloin sä pysyt kiekossa, suojaat sitä kiekkoa ja milloin sä sitten heität sitä varmaa syöttöä sinne maalin eteen tietyllä lailla ja et niihin asioihin. Niitä seurataan sitten huomenna, kuinka käy. Kiitos molemmille ja tsemppiä huomiseen. Kiitos.